Niin, pikkuhiljaa valmista. Ja... Ei todellakaan pikkuhiljaa, vaan nyt pidetään huoli, että pohjoisen jättiläinen on herännyt. Se on niin valmis kuin voi olla. Tämä on pojat sitä suurinta herkkua, mitä Suomi-Kiekko voi meille tuottaa. Parhaat jätkät on täällä vastakkain. Parhaat jätkät mittelee keskenään. Ja pohjoinen on valmis laittaa itsensä peliin. Taistelun koko, se tulee tänään olemaan ratkaisevi asia. Taistelutoveruus, joukkueelle pelaaminen, se tunne siitä, että sä pääset laittaa itse likoon, olla tuolla askissa, näyttää ja nauttaa. Me ollaan jätkät valmiita, me osataan, me tehdään se ja näyttää. Tähän näin yhteen kasaan. Kamaa. Ja yhteen piiriin. Kaikki samaa, leke sinne. Onko Leksa? Leke sinne. Come on, hei! Kuka voittaa? Suomi! Kuka voittaa? Suomi! Let's go! Pekka, toita homma. Toita homma. Thank you.